Joo. Niin pongasinpa tuolta kaupasta lohikoukkuja, pieniä sellaisia, kaksihaarasia. Sain halvalla. Ja on tässä miettinyt, mitä sitä sitoisi videolle, niin tehdään semmoinen kuin Blue Charm. Eli koukkuhan meillä oli tossa kiinni, partritken lohikoukku. Sitten me tarvitaan siihen lagarttunia tai jotain vastaavaa ohkaisinta, mitä löytyy, kun meillä on pieni koukku. Sitten me tarvitaan pyrstöön tämä kultavasanin kresti. Sitten me tarvitaan sinne perään, me laitetaan nyt sitten Glowbrite. Tää oli, mikäs toi numero oli, 9. Ja runko tehdään uni, flossi, musta. Ja kudotaan se tämmöisellä uniin 8:0 langalla. Ja koitetaan saada siihen jopa vyö aikaiseksi strutsista. Tää on niin, mulla on monen sorttisia strutseja, mutta tää strutsi on niinku silleen hyvä. Tuossa kuvassa nyt ei saa selvää, mutta tosiaan täällä tyvessä on haukiperholia. Täällä sitten täällä ylhäällä ihan latvas, niin nää katkee kyllä herkästi. Katsotaan kuin meidän käy, mutta siellä on sitten pohkaisempaa, tai sanotaan lyhyempi siikaisempaa strutsi, niin me voidaan tehdä tämmöisen pienenkin vyö. Ja siipi me tehdään niin sanotusti valkokärkisesti, ja tää on mua hämäsalaku, että valkokärkinen, mutta se on oikeasti natural grey. Eli valkokärkinen orava, ja lähdetään toteuttaa tätä hommaa. Koukku meillä on tossa kiinni. Ja aloitetaan sillä, että laitetaan lanka siihen kiinni. Sääjärjestyksessä nämä tuli pitää oikein lunta. Tässä tuli varmaan tuo helaa sinne ensin. Eli tuonne alapuolella. Tässä kohtaa aloitaisi räpsästä tuo sidontalangan loppu. Sitten me viedään täällä sidontalangalla. Tässä kohtaa olisi oikeasti voinut tehdä vaikka valkoiselta pohjustuksen. Mutta nyt kun tämä on niin pieni koukku, niin mä teen tuon helaan tuonne oikeasti. Oikeasti tuonne, missä jo koukku leviää. Mä käännän kohtaa, niin näette. Kun tää on kaksihaarainen, niin oikeasti tän voi tehdä just näin. Pitää kynnellä sitä tuolta noin ja sit vie sen. Eli nyt se näkyy vähän paremmin toi. Se on siellä aika takana jo. Muutamalla kierroksella se tuohon kiinni. Pari puolipolvea, niin että se pysyy siinä. Ja sitten me vaihdetaan tää uniflossi. Eikö mikään tää oli kaunossa. Mä menen sekaisinkin. Glowbrite. Tuosta lähdetään niinku vierestä tuonne taaksepäin. Viedään se tuonne helaan asti. Ja sitten tullaan takaisin. Noin. Siihen sama juttu. Yksi tai kaksi puoli polvea, niin että se pysyy siinä. Kuitenkin jatketaan tuolla toisella langalla, sidotaan tuosta päältä, niin se oikeasti pysyy siinä ihan yhdelläkin. Sitten otettiin taas tämä uni käyttöön. Pikkunen mainos on muuten oikeasti terävä.
Sitten me otetaan tää Kresti. Mä tykkään silleen, että mä kastan tän suussa, niin mä saan se niinku laagia painaa silleen, niin kuin, miltä se näyttää. Mun mielestä se on siinä. Sitten vaan ylimääräiset tekee täältä. Noin. Sitten me kaivataan se strutsi. Strutsi nyt siikana. No, mä otan saksilla tosta. Yksi siikana strutsiin ja mä vedän kynnellä näitä siikasia jonkun matkaa pois. Noin. Ja sitten tänne itsen puolelle sille, että toi ruoti on niinku alaspäin. Ja sitten mä sidontalangalla pohjustan sen kohdan, mihin. Noin. Tää on niin pieni perho, niin. Katsotaan nyt se näyttää, jos siihen vielä laittaa. Ei laiteta enempää. Ja sitten mä vien sen tuonne keulille ja tuolla toi tyvikin vielä katkaistaan se tuohon. Tuohon mä jätän sen, millä mä sidon pää. Tuohon tulee sitten runko tuohon. Ja kun mä sidotaan tuota runkoa, niin viimetteeksi me laitetaan siihen oikeasti tää kierre. Niin se laitetaan tänne ensin. Ja kurkkutavara mut jäi tuossa alussa selittämättä, kun hosun taas. Ja tämänkin voisi sitoa tämän uniflossin silleen, että keulasta perään ja takaisin, mut. Mä oon sitonut sen nyt näin niin sanotusti yksinkertaisen. Eli pieni kaivelu tässä. Eli tuommoista kukkoa laitetaan. Laitetaan sinne sitten muutama siikane. Sinne kurkku. Toiset tykkää niin sanotusti Kingfisher Blue väristä. Mutta jollain tavalla tää vaalea on niinku lähempänä sitä alkuperäistä vissiin. Tääkään ei ole oikeasti alkuperäisen väri. Mä jotenkin dikkaan tästä sinisen sävystä. Eli jatketaan. Nyt me tehdään sit runko. Kierretään tätä uniflossia tuohon viereen. Niin että siitä tulee tasainen runko. No, jokainen tekee niin tasaisen kuin saa tai osaa tai haluaa. Ei ole niin ihan justiisa. Mä lopetan sen jo tohon. Ehkä tee tohon katton enempää kierroksia. Se pysyy kyllä siellä. Kyllä sitä tulee näitä. Sitten me tehdään kierre siihen. No, lohiperhossa pitäisi olla 5 kierrettä, mutta. Niin kuin mä sanoisin, että kalastusperhot on kalastusperhoja. Nyt tuli 4. Eikä tää siihenkään tuonne enempää kierroksia.
sitten me otetaan tätä kukkoa tästä. Jonkunmoinen nivaska. Nää oikeesti niinku, sen takia mä tykkään tosta kukosta, tosta mikä mulla on, niin että tota noin niin. Siinä on niinku hirveä ohka siinä siikaset, niin mä saan tehty siitä myös näitä pieniä peroja. Noin, vähän yritän tasoitella noita latvoja. Ja mun mielestä kurkku ei saa mennä tonne koukulle asti. Siinä on oikeasti joku sääntökin noissa klassisissa, mutta tota. En nyt ruveta niitä tässä meikäläisen sitomisessa säätämään. Kynnen kanssa levitetään ne tuohon. En ole vielä ihan tyytyväinen ainakin toiseen reunaan. Vieläkin saisi olla vähän enemmän tänne päin. Noin, nyt se on siellä alla silleen niin kuin koukun alla. Sitten otetaan tästä varovasti ylimäärä pois. Ja otetaan sitten sitä oravaa. Tähän voisi laittaa kimalettakin. Mä voin näyttää, mutta tähän perään mä en laita. Crystal Flashy, mutta tää on vähän tämmöstä ohkaisempaa, puolet ohkaisempaa kuin Crystal Flasä. Jos jotain laittaisin, niin laittaisin tuota. Mut nyt tän laitan. Ja silleen, että oikeesti vain on josta yksi suikale per puoli. Miksi mä otin täältä tyvestä näin? No nyt kun me tehdään pientä perhoa, niin jos me otetaan täältä näin tätä paksua pitkää ja sitten me laitetaan siipi, niin tähän ei juuri jää kuin valkosta. Sen takia mä kaivan täältä tyvestä, että siinä olisi niinku tota ruskeita ja kaikkea muutakin. Plus sitten se valkoinen kärki. Mä leikkaan aina tuot tyvestä asti, niin sit sinne ei jää semmosia haituvia. Ne otetaan vaan sit Pekka tosta. Siellä oli yksi aika pitkä. Ja tosiaan niinku tämä siiven mitta sitten taas, niin mun mielestä se tulee hyvän näköinen, kun se on ton koukun mutkan takana. Ja nyt sitten kynnellä levittämällä ja tuolta tyvistä vetämällä sit asetellaan se semmoiseksi kuin sit siitä halutaan. Mä laitan tässä kohtaa yhden puolipolven tonne sidontakohdan taakse. Eli tänne puolelle, siiven puolelle laitan puolipolven. Ja nyt mä leikkaan nää ylimääräiset tästä veke. Ja sit mä teen vasta pää. Tässä kohtaa mä laitan sen tipan lakkaa tuohon. Ja sit se imeytyy tonne oravaan oikein hyvin. Noin. Sit mä tehdään siihen vaan pää. No,
taisko tuosta taas pitkästä aikaa tää solmutyökalu käyttää. Katsotaan nyt noin jää noin. Tyvet tuonne. Meinaa jäädä sinistä tuonne, no se ei sitten taas kalastusperussa haittaa. Olisin voinut viedä lankaa tuonne kauemmas ja tehdä sille isomman pää, mutta kalastetaan ne tuolta langalla ja peitetään ne sillä langalla. Ja sitten tuli ihan jees vieläkin. No, jokunen sinne jäi vieläkin näkyviin, mutta se saa jäädä. Se nyt näyttää tuossa mun ruudulla niin suttuselta epäterävältä toi homma. Toivottavasti se näkyy siellä. Ja tosiaan niin kuin aikaisemminkin sanonut, että tää, mulla on tässä neulallisessa mulla on ohuempaa lakkaa, mitä mä sitten ohennan, jos se paksunee. Niin kuin nyt mä laitan ohkasta tähän näin. Sitten kun toi ohkan on imeytynyt tonne noin, niin siitä tulee ne langat näkyviin. Niin samaa lakkaa, mikä on sitten paksuuntunut jo, niin sitten mä vedän sillä toisen kerroksen, niin mun ei tarvi 3-4 kertaa lakata. Tuolla on tommonen, että kukoa haituvia. Tuossakin meni noin. Muutama orava sojottaa tonne alaspäin, karkas näköjään. Yksi vielä. Itse asiassa kaksikin vielä. Noin. Semmonen Blue Charm 14 lohikokku. Siinä on hyvä lämpimälle vedelle, matalalle vedelle tuommoinen lohelle pikku snäkki. Se on tältä kertaa, morjenttes taas.